Tai korvaan lyö. No miksi sä pistät kädet pään? Pitää pistää pää tälle. Ei se mene silloin korvaan. Niin? No en pääse Vielä mennään kerran. Menee monta kertaa. Ei mene kerran. Ei vittu, ei mene. Ei vittu, ei mene kerran. Noniin. Ai. Ai vittu. Ai. Matti, sä näyttää Mika mallia, että kuinka luja pitää lyödä. Saat. Soutatko mä Jos Mikko En kestää. varmaan lyö satana sun. Yes. Enää minun päälle Hyvä. istuu. Sattuko se edes? Mitä sä Matti? Lyö minua takaisin. En. Samalla lailla Lyökö mä ei lujempaa? vittu. Mä lyön. En minä Et lyö täysin. En lyö. Etkä lyö täysin. Eikö minäkään lyö täysin? Matti, älä nyt nynny siinä. No voi vittu. Ai vittu. Lyö kun mies, älä Pimppaa nyt vittu. korvissa. Et sä lyö edes lujaa. Ai satana. Joo, mie lopetan sut niin pahasti jo. Ei tuo, siis... Tänne. Apua. Ja mulla on vaan aina. Tonilla oli pikkasen hauskaa. Joo. No hieman. Enää minua kuvaa. Ai. Vittu homo. Vittu. Tai korvaan lyö. No miksi sä pistät kädet pään? Mä en pääse Vielä mennään kerran. Menee monta kertaa. Ei mene kerran. Ei vittu, ei mene. Mene. Ei vittu, ei mene kerran. Noniin. Ai. Ai vittu. Ai.